No niin, Berat Sadik. Reilu parikymmentä minuuttia ja HIK:n kohta tässä kotikentällä Ropsin. Minkälainen merkitys on sillä, että HIK pystyy käyttämään laajaa rinkiä? Tänäänkin avauskokoonpano on melkoisen lailla erilainen kuin Schalke-ottelussa. Millainen merkitys tällä on joukkueella? No totta kai sillä on iso merkitys, että kuitenkin meillä on iso ja laaja rinki, että kaikki on laadukkaita pelaajia. Että se on niin kuin, moni voisi ajatella, että ne, ketkä ei pelaa noita europelejä, niin ne laitetaan sitten pelaa nämä pelin, mutta se on kuitenkin totuus, että kaikki jätkät on niin kuin yhtä tärkeitä, että pelataan mitä pelejä tahansa. Ja tämä on meidän etu, niin kuin, että me pystytään kierrättämään, että osaa pelaa näitä pelejä, osaa pelaa liigapelejä, noita europelejä ja osaa sitten pelaa molempia. Että kuitenkin joka jätkä on ihan yhtä tärkeä. Tärkeää tietenkin tässä vaiheessa joukkueessa on pitää europelit sivussa ja keskittyä Veikkausliigaan. Miten tärkeä Veikkausliiga on HIK:lle? No tässä ollaan nyt nähty, kun ollaan näitä europelejä päästy, että minkälainen huuma on noussut ja otsikoissa on ollut paljon, mutta totuus on se, että niin kuin näiden pelien ansiosta ja näitä pelejä voittamalla me päästään myös jatkossa pelaamaan noita europelejä. Että nyt kuitenkin me uskotaan, että me ollaan sen verran ammattimainen joukkue, että me pystytään unohtamaan, laittaa sivuun nuo europelit ja keskittyä täysillä tähän tulevaan otteluun. Lyhyesti vielä, minkälaista peliä odotat itse tänään? No kyllä mä luulen, että niin kuin odotan, että totta kai niin kuin kotipeleissä ollaan nähty tosi hyökkää peliä ja mut pitää muistaa totta kai, että niinku ei niinku mitään tule ilmaiseksi, että totta kai pitää tehdä iso työ, että saadaan taas 3 pojoa, mut kyllä mä uskon siihen, että me pystytään tekemään. Kiitos Mero. Thank you.
suoraan tehty. Se olisi lainalla ihan hyödyllinen pelaaja. Puolusta Sintoa saman Abahasisella. Ei puolusta yhtään. Thank you.
ehkä Ervan Geneli Hoiko ei lähtenyt selvästikään löysäilemään tähän otteluun Ropsi vastaan. 3 minuuttia ja pääsit iskemään Hoiko ensimmäisen maalin. Kerro vähän siitä tilanteesta. No siinä oli vähän, että tuli keso eikä, tai niiden veska tiputti se ja Jarno ja Aksu vuorottelen päässä jotenkin häiritsi. Sitten se tuli mulle ja sitten vasuri siitä vastaan. 20 minuuttia ja Hoiko 3-0 johtoon. Oliko peli jo siinä vaiheessa aika selvä vai? Kyllä oikeastaan, kun tehtiin se 3. maali, niin se vähän niin kuin rauhoittikin peli. Kyllähän ne pääsi eka puolella vastahyökkäyksille, oli aika pahoin välillä, mutta onneksi ei tehnyt siitä maaliin, niin sitten oli hyvä jatko. Toisella jaksolla sitten vähän ehkä maalihanat tyrehtyivät, mutta peli rullasi vai? No joo, kyllähän se rullasi. Toisi voin tehdä toisellakin jaksollakin vähän enemmän maaleja, mutta ei mennyt sisään vaan. Korjaus oli väärässä. Tämä oli ehkä semmoinen kenraaliharjoitus, mitä HIK tähän paikkaan halusi. Joo, kyllä se on niin. Mutta siellä sitten lähdetään puolustuksen kautta tietenkin, että ei me voida hyökätä siellä miten tänään. Että ehkä sama kuin täällä vähän vastahyökkäyksille. Jos päästään tekemään siellä 1 maali, niin sitten on hyvä. Tänään HIK pystyi käyttämään laajaa materiaalia aika hyvin hyväkseen. Kerro vähän, minkälainen merkitys tuollaisella materiaalilla on joukkoille, että pystytään heittämään miehiä sisään. Taso ei tipu. No se on just hyvä merkki, että niin alkuvuodesta lähtien ollaan vaihdettu aika paljon jätkiä. On toiminut hyvin, joka kerta on vaihdettu. Se on hyvä, että ne luottaa kaikki valmentajat luottaa. Se, joka on tullut kentälle, ne on tehnyt parhaansa ja hyvä tulos on tullut siinä. Niin kuin tuossa mainitsit, niin torstaina varmasti puolustuksen kautta vähän enemmän kuin tänään. Mutta minkälaisen fiiliksin ja minkälaisen asein hoikoo Gelsenkirchen lähtee torstaina? Siis todella hyvällä totta kai. Me päästään pelaamaan Schalke vasta siellä, niiden stadion on loistava ja kyllä mä uskon, joka jätkä, joka avauks haluaa näyttää, että se on hyvä paikka näyttää kaikille, että täälläkin osataan pelata jalkapalloa. Hyvä, kiitos Efu. Kiitos.